Yks pois. Jostain siit vaan. Hitto, mulla tulee tähän näköjään monta laukasta kerralla niinku Semille. Täytyykin katto. Teille ei oo nauhoja. Joo. Okay. Ampu välillä kaksi laukausta kertaa. No ainakin yksi lähti vetää tonne niinku vasemmalla kauemmas. Yks pois vasemmalta. Toinen pois vasemmalta. Kolmas pois vasemmalta. Sori jätkät, nyt oli niin hyviä paikkoja, että oli pakko ampua. Joo. Eiköhän nyt lähde vetää jonnekin reunaan. Lähtiks oikealta menee vai? Joo. Joo, tuolla menee tuolla hemmetin kaukaa yksi. Joo. Kyllä siellä ainakin kuulla tänne asti lentää. Mm-hmm.
Selkeä. Joo. Mä kävän vaihtais pyssyä, tässä on joku probleema. Oi.